Tervehdys jälleen kerran teille lapsukaisille. Tänään me tarkastellaan paikallisen e-huoran eli Wuffeli Puffelin TikTokkeja. Ja videon lopussa me subataan meidän lempipuffelin OnlyFans ja me annetaan sille arvostelu. Tää on tosi pelottavaa, koska Wuffelihan asuu Tampereella. Mun pari kaveria on nähnyt sen niinku baareissa. Et mä saatan niinku törmätä siihen mikä päivä vaan, kun mä meen ulos. Niinku ihan mikä päivä vaan. No joo, pidemmittä puheitta, mennään suoraan asiaan. Iso muna! Muna! Muna. Tiesit sä, että jos sä käyt töissä ja mä oon perustoimeentulotuella, niin sä periaatteessa simppaat mua. Joten hyvää päivän jatkoa kaikille, moikka! Jokes on you, mä kierrän veroja. Kuka vittu sanoi, että mä maksan veroja, hä? Muutenkin oikeesti on parasta olla tubettaja, koska kaikki, mitä sä käytät videotuotannossa, tai niin kun ylipäätänsä näytät videolla, sä voit vähentää veroissa. Kyllä herra verottaja, nää RGB-tuulettimet on pakollisia mun videotuotantoon. Ennen kuin Yvetti tekee vihaskandaalia minusta, niin toi kommentti oli vaan semmonen trolli, koska se oli niinku ihan täysin läpäheittoa ja osin nähdä ihmisten reaktio tässä kommentissa. Se oli ihan vitsi, joke ja läppä. Älkää tehkö heittiä, se oli vaan läppää. Mä näytän miten tää toimii. On perustoimeentulo tuon kunniapar, elän sun unelmaa. Aha, vain hallin mulle kelpaa. Raha palaa, mut sitä ei onnistunut palaa. Raha ei palaa, oh, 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 ei. Tää oli ainakin mun tietääkseni valitettavasti perustoimeentulotuki saagan niinku loppuosa. Te ei päässyt sit vittu trilogiaksi. Et niinku oikeesti kansii vaan puhuu siitä, miten suomalaiset elättää sua, niin se tuo niitä näyttökertoja, että jos sä et oo perustoimeentulotuen kuningatar, niin sä olet pelkästään. Ah, myös minä rakastan Animal Crossingia. Ne, jotka tietää, ne tietää, ja ne, jotka ei tiedä, niin niille ei kerrota. Mä en halu mennä teholle, mä haluun mennä huumeita! Jos sulla olisi oikeita frendejä, niin ne tuo sulle teho-osastollekin huumeita. Parit sneakit hitit sairaalan invavessassa, ja matka jatkuu kohti leikkaussalia. No niin, otetaan tässä missä se häntä kiinni lapsiversio. Tästä mulla tulee mieleen, kun me oltiin mun kaverin kanssa Ideaparkissa, niin siellä oli joku pari semmoista 10-12-vuotiaista tyttöä ehkä, millä oli just tommoset hännät, ja oikeesti kysymys kuuluu, missä se häntä on kiinni? Mä kerron teille lapset, tai no itse asiassa lapset, pistäkää korvat kiinni, vähän isommat pojat voi kuunnella. Se on siellä reijassa numero 2. Mistä tulee kakkaa. Mä tiedän, naisetkin kakkaa. Se on aika iso red flag, jos nainen niinku ulostaa. Ja. Te pystytte tunteen se hännän sieltä toiselta puolelta. Väliseinä on tosi ohut, sen pystyy tunteen sieltä toiselta puolelta. Mä tellaan sulle oikeesti. Mä kävin tekeen tutkimusta. En niihin 10-vuotiaisiin lapsiin siellä Ideaparkissa. Mutta on tehnyt diplomi-insinöörityön. Tähän niinku liittyen. Missä se häntä on kiinni? Missä se häntä on kiinni? Lassi! Lassi, ei! Mene pois sen naisen luota, Lassi! Lassi, pelasta itsesi vielä kun voit! No plus Lassi, milloin kahville? Mitä sä tekisit, jos joutuisit olemaan meidän 24-vuotiaan samassa huoneessa? Yrittäisin paeta, niinku yrittäisin löytää pakokeinon. Jos ei se ole mahdollista, mä käskisin teidän puhua normaalisti, ja sit mä rupesin selittämään teille koko Nintendon historian. Tiesittekö, että Super Mario Sunshineissa on vettä? No niin, nyt me ollaan taas saavuttu tähän vaiheeseen videota. Kuten varmasti ymmärrätte, niin mä en kauheasti voi näyttää tätä materiaalia täältä niin kuin OnlyFansin puolelta, koska 1) se on tekijänoikeusrikos ja 2) YouTube ei tykkää. Wuffeli Puffeli on 2 tuntia sitten ollut online, se on aika aikasi hereillä, täytyy sanoa. En olettanut, että heräisit vittu 10:00. Selling panties and socks, se on hyvä. Tää on tämmönen niinku default-palvelu.
alushousut ralliraidalla, kiitos. Yksi ralliraita, kiitos. Cock rating on $5, jossa, vittu, onko sataskoos spesiaali? Mä lähetän kaikille OnlyFans-suorille kuvan mun kullista ja katsotaan, mitä ne on mieltä siitä. Hey, nice cock, bro. Thick, but not too flaccid. Perfect length. A nice 80-degree angle. I rated a 8.5 out of 10. Good job, King. No niin, mutta pidemmittä puheitta, ostetaan se OnlyFans ja mennään reittaamaan tää. Tässä on itse asiassa niinku videotodiste, että Wuffeli on niinku mennyt ulos. Se on mennyt ulos heiluttelen sen persettä ja siellä on häntä. Siellä on häntä, se on tärkeä olla. Täällä on myös tissit ulkona. Niinku tissit ulkona, mutta myös ulkona. Niinku että se tapahtuu ulkona. Mitä vittuu, sillä on kaulapanta, missä on semmonen nimipaska, tiedättekö te, niinku koirillaan, ja siinä lukee Wuffeli. Toi on, se on mennyt aika pitkälle, se on kyllä aika oikee kissatyttö, täytyy sanoa. Kuka tätä kuvaa? Mitä kun oot sun kaverille silleen, joo tota, mennääs ulos strippaan, vai onks sitten, tässä on se tuhdimpi tyttö siitä yhdestä sen videosta, tai parista sen videosta, niinku merkittynä sen kavereihin täällä OnlyFansissa, niin onkohan se kuvaan tätä? Salee. Täytyy sanoa, että mulla on yhtä vitun skämmätty olo joka kerta, kun mä ostan jonkun vitun OnlyFansi. Oho! Täällä on vähän lesbian action. No huhhuh. Suomen suurin OnlyFans-tyttöjen viikonloppu isossa huvilassa. Osaatko yhtään arvata, mitä tapahtuu, kun 25 aikuisviihteen tuottaja on samassa tilassa? Ei mitään hyvää. Will be attending kottagetrip. Kottagetrip, mutta tiedättekö te, mikä on parempi kuin kottagetrip? No se on kottagecheese, vittu. Muistakaa syödä raijuustoa. Ja mä tiedän, siis tää on jotenkin tosi... Mä oon niinku jotenkin tosi pettynyt taas, kun tää on vaan niinku default-kontenttia. Niinku, että täällä ei oo niinku mitään ihmeellistä. Nää on vaan pylly- ja tissikuvia. Google-hausta löytyy miljardeja tämmösiä samanlaisia kuvia. Niin se ei oo samanainen, joo. Mut mä en tiedä, siis tää oli tosi kallis tää OnlyFans, vittu. Tää oli melkein 20. Ei oo kyllä vittu 20 arvonen oikeesti. Ei oo 20 arvonen, mä sanon. Mä oon pahoillani. Mutta saa olla tosi ihmeellistä kamaa, että se on mun mielestä 20 arvonen. Se puhuu normaali äänellä tässä. Se oli siinä somekiisus kans tossa joutoukossa. Se käyttäytyy niinku normaali ihminen näissä videoissa. Et siitä niinku huomaa, että se on semmonen vittu sketsihahmo. Tissejä, tissejä, lisää tissejä. It would be nice to do some candle play. Candle play? Mitä vittua se tarkoittaa? No okei, sanotaan näin. Tää on parempi kuin somekiison OnlyFans, okei. Okay. Tää on tosi samaa kontenttia, tosi samaa kontenttia, mutta tota... Somekiisolla oli ehkä enemmän niinku videoita. Silleen siellä oli niinku enemmän muita näyttelijöitä. En mä tiedä, tää on ihan pikkusen parempi. Mä sanon, tää on ihan pikkusen parempi. Mä annan tällä vittu kouluarvosanan 4.5/5. Mä varmaan annoin somekiisolle saman, mutta jos mä annoin sille saman, niin tää on sit... 4.6/5. Ei mulla muuta, meitsi on taas uhrannut tähän vitusti aikaa ja rahaa, niin tota, tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatututtaa, ja yritetään saada 100K. Tavataan seuraavassa videossa.